koska kyllä me kotona puhumme myös suomea, mutta jos on niin paljon ihmisiä, minä vähän pelkän, että ei kaikki mitä haluan sanoa on 100% totta. The name of our project, which we have now, is FinlandiaSpot in Poland. This is something what I would like to tell you about, as generally in Finland, Poland is not maybe so well known. Okei, hei kaikille, mun nimi on Virve Antino ja me ollaan tosiaan Katarzynan kanssa kollegoita. En tee mitään simultaanitulkkausta, vaan kerron ihan tällainen spontaanisti, mitä Katarzyna sanoo. Ja tosiaan hän kertoo tänään Puolan viennestä, Suomen-Puolan yhteistyöstä ja tosiaan siitä hienosta työstä, mitä hän on tehnyt Centria ammattikorkeakoululla erilaisissa hankkeissa, jotka on edistänyt suomalaisten yritysten Puolan vientiä. You have just received this kind of short brochures which are in Finnish, so this is the basic information about our project, but your topic today is natural products, food from Finland. So I will definitely hit into that topic. Joo, eli teillä on siellä niitä esitteitä, joissa kerrotaan FinlandiaSpot2 hankkeesta. Ja tosiaan meillä on, Katarzyna jossain vaiheessa tätä esitystä kertoo, meillä on ollut FinlandiaSpot1 hanke ja FinlandiaSpot2 hanke. Ja kerrotaan vähän tarkemmin niistä, mutta hän aikoo tosiaan keskittyä tänään nyt suomalaisiin luonnontuotteisiin ja niiden viemiseen Puolaan. So, short question, how many of you have already visited Poland? Okay. Kuinka moni on vieraillut Puolassa? Joo, aika okay. Nice to see so many hands up. So, if I may guess, it could be Krakow. Krakovasta oletteko käyneet? Hän haluaa vähän arvotella. Yes. Joo, Dansk. Okay. So very nice to hear, because actually Poland became on the map of travel destination, as a travel destination for Finns. Aha, eli hänestä on kiva kuulla, että olette käynyt Puolassa ja Puola on nyt jossain kartalla, Suomen matkailukohteiden kartalla, ilmeisesti näin. But if it's about the business, it's not always the same. Okei, ja sitten kun puhutaan viennistä tai liiketoiminnasta, niin ei ole ihan aina sama kuin ilmeisesti turismissa. So maybe 4 years ago, when I was writing FinlandiaSpot1 project, many people were surprised why we wanna talk about Poland at all, because Poland is not on the Finnish map of export. 4 vuotta sitten, kun Katarzyna kirjoitti tämän ensimmäisen FinlandiaSpot-hankkeen, niin monet ihmetteli, että minkä takia hän haluaa nostaa Puolan esille, koska Puola ei ole ollut tähän asti, tai siihen asti ei ollut kiinnostava vientimaana Suomessa. Business Finland was always targeting countries like Germany, of course for some reasons Japan, Sweden, Russia, but Poland was always on the side. Eli Puola ei ollut esimerkiksi Business Finlandin siellä mielenkiinnon kohteessa ykkösenä, että siellä oli näitä muita maita. But at the same time, I was working at the international office at Centria University of Applied Sciences as a head of international office. Eli Katarzynalla on tausta, hän on toiminut meillä Centria ammattikorkeakoulussa kampuksen kansainvälisten asioiden vastaavana. And I was getting many questions from local companies. How to go to the Polish market? We wanna try. Eli Centria tekee tosi paljon yhteistyötä alueen ja myös kansallisesti yritysten kanssa, ja tuli paljon kysymyksiä yrityksiltä, että kuinka sinne Puolaan pääsee. So, because it was not really my task, I had many international projects related with exchanges. Ja Katarzynalla oli useita projekteja, joissa tehtiin jo kansainvälistä yhteistyötä ja nimenomaan Puolaan. So I was trying to help via some links, which we had established as Centria University and Centria R&D. Eli hän halusi sitten luoda näitä kontakteja yritysten ja
ja sitten tietenkin kun me ollaan korkeakoulu, niin korkeakoulujen välillä ja sieltä se lähti. To some stage it was fine, but micro companies and small companies, they had a problem to use the services like consulting people or embassy, which is giving actually contacts directly to consulting people who you must pay 70 euro per hour to 100 euro per hour for help. Ja pienillä yrityksillä oli tosiaan vaikeuksia, ei ollut helppoa käyttää näitä konsulttiyritysten palveluja, jotka oli aika niin kuin arvokkaita. And then it was a good time to invent something, how to make it easy for micro and small companies to enter Polish market. Ja siinä vaiheessa tuli sitten nämä hankkeet, mitä hän on kirjoittanut niin kuvioihin ja helpottamaan pienten yritysten Puolan markkinoille pääsyä. How to make the first step which will be easy for the companies to try that market. Ja tosiaan niitä pieniä ensimmäisiä askelia helpottamaan. So, okay, maybe I will come back to this slide, but I say that for that we were making some analysis of local existing networks which we had in Poland and in Finland. So which were? You were doing those analyses in Poland? In Poland and in Finland, the networks between universities, embassies, consulates, marshal offices, ely-keskus like marshal. Ja hän kertoo tässä, että siinä alkuvaiheessa luotiin tämä verkosto ja analysoitiin sitä. Ja siellä oli tosiaan konsulaatit, lähetystö, korkeakoulut Suomessa ja Puolassa ja yritykset ja sitten muitakin organisaatioita niin kuin Business Finland. And we got advice actually from ely-keskus 5 years ago that something stable would be very good concept like this Suomi-talo Puolassa. Eli ely-keskukselta hän sai sitten neuvon, että joku tämmöinen kiinteä kokonaisuus olisi hyvä aloituskohde ja sitten siellä tosiaan hän kertoo kohta siitä Suomi-talosta, joka nyt on siellä Poznanin lähellä. Which promotes only Finnish products and services via network. Ja siellä promotoidaan vain suomalaisia tuotteita tälle verkostolle. And of course the networks were analyzed, then we were creating also global networks and we were checking the trends in Poland. So what Polish people, what kind of products from Finland they are interested in. Ja tosiaan tämä verkosto siellä Puolassa ja myös Suomessa sitten analysoi, että mitkä tuotteet Puolassa erityisesti kiinnostaa, nimenomaan suomalaiset tuotteet. So that's why we focus on few sectors like construction sector, tourism, design and education. Ja sen takia ollaan nyt keskitytty sitten näihin erilaisiin sektoreihin. Eli siellä on tämä rakennusteollisuus, turismi, matkailu, suunnittelu ja education, koulutus. Yes. Okay. But I can say at this moment that there is the fifth missing sector and this is really Finnish food. Ja tosiaan se puuttuva se osa-alue on suomalainen puutuote tai puutuotteet. Within the 4 years of the previous and this project we have been getting many questions about not only Finnish food but ingredients which can be used as food in different versions but also as elements for cosmetics and pharmacy sector. Eli erilaiset products made from wood. Did you say that? Food. Food. Okay. So it was food sector, not wood sector. Not wood sector. Okay, sorry. I misunderstood. Yeah. Eli hän puhuu tosiaan ruokateollisuudesta ja se on puuttunut nyt. Ja nyt tosiaan se on se, mistä nyt kerrotaan sitten. So this is something actually what you will see in the moment why it happened. So, okay, now also what we were stressing a lot in the project, it was joint marketing and PR for Finnish companies as such, and promoting sustainable business cooperation model for micro SMEs and big companies, plus support organizations. Ja tässä näissä hankkeissa, siinä ensimmäisessä ja tässä, joka vielä on menossa, niin on tehty tämmöistä yhteistä markkinointia ja PR:ää
ja on tosiaan näitä kehitelty tämmöinen toimintamalli, jossa isot yritykset auttaa näitä pienempiä tässä verkostossa. Some people were saying that it's not good to mix different sectors when promoting, but we can say that according to us and our knowledge, it's very good to mix and to cooperate in big platform. The most important is that things are from Finland. So it can be in the food sector, in the construction or in the wood sector. Okay. Eli hän on kuullut tämmöisiä epäilyjä, että kuinka järkevää on yhdistää näitä eri sektoreilta tulevia yrityksiä, isoja ja pieniä, mutta hän voi tosiaan nyt sitten konkreettisesti sanoa, että on ollut tosi tehokas ja toimiva tapa, ja siellä on tosiaan tässä verkostossa on isoja ja pieniä suomalaisia yrityksiä eri sektoreilta. If you come to the Polish market, it's a little bit, there is not so many Finnish companies, it's more and more. Actually, at this moment, there is 300 of Finnish companies in Poland. Noin 300 suomalaista yritystä toimii tällä hetkellä Puolassa. Mm-hmm. And for micro companies, of course, it's not so easy to come abroad because of resources. Eli tietenkin resurssien puutteesta pienille yrityksille on vähän hankalampaa lähteä vientiin. But coming with a little bit bigger players, it's much easier. So we are talking about, for example, joint stands at the fair, where actually micro companies in our project, they were paying or nothing or almost nothing. Eli tässä toimintamallissa isot yritykset, joilla on resursseja enemmän, ovat maksaneet enemmän ja pienet yritykset ovat maksaneet vähemmän ja molemmat ovat saaneet hyötyä siitä osallistumisesta. Ja siellä Katarzyna kertoo, että siellä on ollut eri messuilla tämmöisiä yhteisosastoja, jossa on sitten olleet nämä isot toimijat ja pienet toimijat. Some people ask why it's so important to work in the network. It's of course about money. Ja tosiaan on kysytty, että miksi pitää toimia verkostossa, no rahan vuoksi tietenkin. And mainly about contacts. Ja myös kontaktien vuoksi. So sometimes if you have a company which will not enter to the market and don't have resources, it's possible to get the help, for example, from the students which are from the partner university to make a research, is your product suitable to the market. Ja tässä on tosiaan hyödynnetty näissä projekteissa näitä esimerkiksi Poznanin teknillisen yliopiston opiskelijoita, jotka on tehnyt näitä markkina-analyysejä. Ja samaten sitten Centrian ammattikorkeakoulussa on tehty samaten. And it usually doesn't cost anything to the companies. Ja yleensä tämä ei maksa mitään yrityksille. Also the marshal offices or local support organizations, they are giving free advices about the product which is analyzed. Does it have any chance on the market? And they can make a test of it. Ja siellä on tosiaan näitä erilaisia organisaatioita, niin kuin Katarzyna puhuu Marshall Officesta, ja onko tämä niinku, was this like ELY-keskus here in Finland or? For example, okay. Yes. Eli voisi puhua vähän samantyyppisestä organisaatioista kuin ELY-keskukset Suomessa. Tämmöisiä maakunnallisia toimijoita, joilla on myös rahaa ja rahoituslähteitä annettavana. Some happenings are of course sponsored by consulate or by embassy to promote, for example, Finnish food. Ja joissakin asioissa myös konsulaatti ja Suomen suurlähetystö on ollut mukana promoamassa. Yeah, like now the next thing is like Finnish picnic in Poland. Ja seuraava tapahtuma on suomalainen picnic Puolassa. Where the customers are not only Polish people who will come to try this Finnish food specialties, but also not only Polish people, but Finnish people living in Poland. Ja sinne osallistuu tietenkin puolalaisia, mutta myös suomalaisia, jotka asuu Puolassa. And those who are really good friends of Finland because they were studying here, they were coming for holidays here, and they love Finland for different reasons. Ja eri syistä on tosiaan Puolassakin paljon ihmisiä, jotka pitää Suomesta ja suomalaisista ja Suomi-asioista, tuotteista, ruoasta ja ynnä muuta. Just really a few words about this project FinlandiaSpot2, which was continuation of FinlandiaSpot1. We decided to continue the project to show more about the FinlandiaSpot as a FinHome show house, which was the output of the first project, but also to participate in different fairs and to show this sustainable business model as such. Eli tässä nyt näkyy muutamia tärkeimpiä numeroita. Ja okay, so did you say something about this? So number of Finnish and Polish institutions, we have over 10 which are supporting on the everyday basis this project. Eli näihin
yli 10 tukiorganisaatiota mukana ja siellä on tosiaan näitä, mitä Katarzyna vähän tuossa edellisessä diassa jo näytti, että siellä on se konsulaatit ja lähetystö sekä Suomessa että Puolassa. Sitten on nämä maakunnalliset organisaatiot, seutukunnalliset organisaatiot, korkeakoulut, konsulttitoimistot ynnä muuta. And the time is only, well, 1 year actually, if you calculate the reporting time. So it's from August to August, and soon this project will be over, but hopefully the next one will continue. Eli tämä projekti on voimassa, oli tosiaan toteutettiin tuona aikana, eli 1.8.2018 ja loppuu elokuun lopussa tänä vuonna. Ja Katarzynalla on jo uusi hanke suunnitteilla. At this moment, well, we plan to have 16 partners. We have at this moment over 20. Eli tässä projektissa, joka on tosiaan nyt käynnissä vielä muutaman kuukauden, oli suunnitteilla, että noin 16 yritystä ainakin saataisiin vietyä Puolan markkinoille. Ja tosiaan niin kuin hän sanoi, että pitkästi yli 20 yritystä ollaan saatu vietyä sinne. And in that project, as I said, we were not focused yet on the food. We were focused on wood also, which came accidentally. Eli tässä projektissa ei ollut tosiaan tämä ruokasektori mukana, mutta vaan oli nämä 5 sektoria, mitä tuossa näkyy. On tourism, construction sector, design sector and subcontracting, we could say. Ja tosiaan tuossa on nämä messut, että missä ollaan sitten tämän hankkeen toimenpiteinä oltu mukana. Why wood? Because everyone wanna buy wood from Finland nowadays in Poland. This was the need coming. Tämä puuala oli tärkeää, koska kaikki haluaa kuulemma Puolasta nykyään ostaa suomalaisia puutuotteita. Why tourism? Because when we were making research, we got to know that there is so many people asking how to go to Finland and no offers, only trip to Rovaniemi to Santa Claus. Eli paljon puolalaisia, jotka kyselee, että miten päästä Suomeen, kun ei ole ketään, joka tarjoaisi näitä matkailupalveluja. My Finnish colleagues were commenting, well, maybe because Polish do not have enough money to travel to Finland, which was obviously not the reason, as Norway and Sweden are sold very well. Ja oli epäilty, että onko puolalaisilla varaa matkustaa Suomeen, mutta se oli ihan turha epäilys, koska puolalaiset on buukattu jo Ruotsi ja Norja puolalaisista. It's again the reason that Visit Finland was never choosing Poland as a target market for marketing. Eli suomalaiset ei ole vaan pitänyt Puolaa tärkeänä kohdemarkkinamaana tähän asti. Mutta mä välihuomautuksena sanon, että Katarzyna on tosiaan tehnyt, että monesti sanotaan, että organisaatio tekee sitä ja sitä, mutta eihän organisaatiot tee mitään, vaan innostuneet ja motivoituneet ihmiset tekee ja kirjoittaa hankkeita ja haluaa auttaa yrityksiä ja organisaatioita ja muita ihmisiä. Ja Katarzyna on tosiaan tehnyt loistavaa työtä tässä suhteessa. And if we talk about tourism, we are here is nature also. Natural tourism comes as very important topic. And natural tourism. Yes, it's miten käännetään? Luontomatkailu. Yes, I can show here. Okay. It's back to nature is a trendy topic in Poland, and one of the companies that was with us is Luonnontuotteilla from Kärsämäki. This is actually a startup, and the lady who you can see, Virpi, she was very surprised about the Polish market. She was there for the first time promoting holidays in nature, picking up berries. So something very normal, one could say. She sold all the trips during one hunting fair and tour salon fair. She established sales network, which are working very well now. Eli Katarzyna kertoo tästä rouvasta. Nyt meni hänen, I don't remember, did you say her name? Virpi Ruotsalainen. Okay. So during one fair she sold out all the trips for nature. Eli hän on tehokas PR-nainen siellä messuilla ja myi paljon. On the picture you see our Polish TV star, Mr. Zubilewicz, who is like. Ja kuvassa näkyy puolalainen Pekka Pouta, eli tämmöinen sääennustaja, säämies. Who is very famous in promoting some tourism destinations and very healthy solutions. So he has been cooperating with many Finnish companies. Ja on tosiaan tehnyt tämä niin sanottu Pekka Pouta Puolassa, niin en muista hänen nimeään, on vaikea lausua muutenkin. Niin on tehnyt suomalaisten matkailuyritysten kanssa töitä ja hänen mielestään Suomi on hyvä paikka.
The name of TV is TVN, where he's promoting that, and actually in week 33 in August he will come to Finland to promote also Luonnontuotteilla, but also other places. Maybe welcome to inform us which kind of products you have, which we could show on the Polish TV. Eli sitten tosiaan tämä henkilö, joka tuossa näkyy, jonka nimeä mä en muista, tämä päämies tulee nyt elokuussa Suomeen ja on tiettyjä yrityksiä ja tuotteita, joita haluavat erityisesti promota sitten Puolassa ja siellä kansallisilla TV-kanavilla, missä säämies esiintyy. Ja Katarzyna sanoi, että nyt voi ilmoittautua hänelle, jos haluaa, että on mahdollista päästä näihin kuvauksiin mukaan täällä Suomessa siis. And also the Suomitalo Finhome. Ja tässä on tämä Suomitalo siellä Poznanin lähellä. It has a slogan, natural place for, as you can see, for business, education, meeting. Luonnollinen paikka. Why? Because this nature and natural things from Finland are very well. It works very well also as a marketing for Finnish products and services to promote it in environment which is ecological. Joo, hän kertoo tässä, että moniin tarkoituksiin yritykset voi käyttää ja organisaatiot tätä Suomitaloa. Ja nyt nähtiin tuolla toista viikkoa sitten Puolan suurlähettiläs, hänelle kerrottiin, että nyt on niin suurlähetystön lisäksi on vielä toinenkin paikka Puolassa, mikä on pieni pala Suomea, eli se on tämä Suomitalo. And in this place, for example, there will be this Finnish picnic where we have all the Finns coming and also Polish fans of Finland. So we are keeping some happenings on the daily basis also, and Finhome is buying it's called testing products, so something what you can test as sales. This is the most easy step on the market if you want to try something without any investment. Eli nyt Suomitalolle esimerkiksi nämä emäntä voisi ostaa näitä pieniä määriä näitä suomalaisia tuotteita, mitä te olette promotoimassa, ja niitä voidaan esitellä siellä Suomitalossa. Ja tosiaan siellä järjestetään kaiken maailman tilaisuuksia ja on Kontio Hirsitalon tekemä tämä also talo. Suomitalo as a company, it got funding from the Polish leader to make a natural garden with herbs and other things to promote healthy food. So lots of berries and... Sorry, I missed the first part. The Finhome as a company, it got also support from local like we have Rieska leader in our. Eli so tämä there is Suomitalo leader sai in Poland. paikalliselta puolalaiselta leader-rahoittajalta rahoitusta. To show Finnish products. Näyttääkseen suomalaisia tuotteita siellä Suomitalossa. For example, you probably all know what is kunta in the garden. Yes, in Poland is unknown product. Eli kunta ei ole Puolassa tuttua. So these kind of things will be in the garden, and there will be herbs which you also can find in Finland, and you can use it as a wild kitchen. Why? Because nowadays the wild kitchen book, it was actually the start why people started to talk about this natural food. Suomalaisia yrttejä voidaan esimerkiksi täällä tuoda tämmöistä natural kitchen. And of course mass media and all the important people are promoting nowadays this healthy lifestyle. The same like in Finland, I think it's trend not only in Poland but hän puhuu näistä trendeistä, mistä sinäkin siinä aloitusluennossa tai esityksessä kerroit, että samat trendit on Puolassakin. And these are only few fairs which are happening in Poland about natural products. So I'm of course. Katarzyna, sorry, but time. Yes. I'm up. Polagra food is something what I would like to tell you very shortly in one slide, as we discussed with Anne here, that it could be some option for our local companies to visit Eli and to Polagra Food, participate. vielä yksi dia tulossa ja sitten annetaan vuoro seuraavalle. So Polagra Food, this is from 30th of September until 3rd of October, and this is one of the biggest food fair where healthy food and this eco food is promoted with a big stress, and we got actually permission to get a small stand with a minimum cost and Joo. Tässä eli Katarzyna kertoo tästä Polagra Food messuista, jotka on tosi isot kansainväliset messut. Are they in Poznan?
Yes, in Poznan International Fair. Ja meillä on tosiaan Centria ammattikorkeakoulu. Mehän ollaan järjestetty messupalveluita Saksassa jo 30 vuotta, Ruotsissa yli 20 vuotta ja nyt me ollaan menossa näiden Katarzynan hienojen toimenpiteiden vuoksi Puolaan ja tosiaan näissä 2 eri hankkeessa on tarjottu näitä messupalveluja yrityksille ja nyt sitten on mahdollista jatkaa, jos teillä on halua. Ja Katarzyna tosiaan asuu tällä hetkellä Puolassa perheensä kanssa ja käy täällä aina visiteeraamassa tarpeen mukaan. Mutta tässä on tämmöiset ruoka-alan messut, johon on mahdollista osallistua yhteisosastolla, jos teitä kiinnostaa, niin Katarzyna on yhteys. You spoke a lot about packages. One of the department is packaging, which is a very important part of. Eli täällä aikaisemmassa hän kertoi paketoinnin merkityksestä tai pakkausten merkityksestä tuossa promotoinnissa. I will forward this slide, of course, to those who are interested about the names. But here I would like to, 1 minute, I would like to say that this is a question from one of our Polish partners from actually where all this cooperation started in the topic of natural products, Eringium. This is the company who is producing yrityksen nimi on Eringium ja sitten he tuottavat tuotteita tai komponentteja kosmeettiseen teollisuuteen, kosmeettisia tuotteita. Meillä oli kollega Lena Fameen, joka pitää seuraavan esityksen, niin hän voi suomentaa nämä, koska tämä on mulle ihan hebreaa. Yes, and the director of this company works also at the University of Medical Sciences, so she is a very well-known researcher. And the company also offers packaging for the Polish market, so it's a little bit different demands. And only as a very final, maybe the final words, we wish you to grow also in Poland. And this is some idea of the packaging with some small surprise is this the same inside. Company? Yeah. Eli myös tämä sama yritys niin tarjoaa tämmöisiä paketointipalveluja ja tässä on esimerkkiä heidän tuotteistaan. Okei. Okay. No jos minulla on vielä yksi kysymys tässä, mä voisin jo Leena Pavelin esitystä tässä ruveta valmistelemaan. Niin. Semmoisen äkkiä tarvitko? No kyllä, hyvä olisi olla. Heitänkö? Okei, joo. Eikä semmoinen, että jos nyt vaikka otettaisiin porukalla sitä yhteispöytää syksyllä, niin kun oli äsken puhe noista etiketeistä ja siitä maan kielestä, niin täytyykö niissä olla sitten puolan kielellä kaikki etiketit ja tuoteselostukset? Yes, you mean, did I understand correctly the labels? Yes, of course it's necessary to make the labels, but also I think even within our project still we could help with those. Or I don't know, would it be via your project, but in the project we have translators, so no problem. Okay, thanks. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon. Eli mä olen Leena Faveen, tulen Centria kuluteilta. Leena Faveen ja tulen Centria ammattikorkeakoulusta Kokkolasta ja nyt mulla on aiheena, mä kerron tästä markkinamahdollisuuksista Pekingin alueella ja Kaakkois-Aasiassa. En kerro tuloksista, vaan koska tämä on vasta alkanut EU Interreg Baltic Sea Regionin rahoittama hanke, niin vuoden alusta alkanut ja 2,5 vuotta kestää, niin minkälaisia toimenpiteitä tässä tullaan tekemään ja millä tavalla tässä yritykset, viljelijät, raaka-ainetuottajat voisi olla mukana.
Eli monessa kohtaa matkan varrella tässä on mahdollisuuksia olla mukana. Sen verran taustasta, että mä oon 10 vuotta ollut mukana tässä metsäteollisuus luonnontuotealalla ja nähnyt sen kasvun, minkälaisia markkinamahdollisuuksia on juuri näin, että meillä on arvokkaat raaka-aineet, meillä on puhtaat raaka-aineet ja sitten maailmalla on kova kysyntä, megatrendi juuri näistä elintarvikkeet, kosmetiikka, lääketeollisuus, monenlainen, niin kuinka järkevää se olisi, että me hyödynnettäisiin niitä meidän omia raaka-aineita, jalostettaisiin ne raaka-ainelähteen lähellä ja sitten vietäisiin niitä maailmalle. Eikä niin. Toki sekin on hyvä, että edes tehdään jotain, tuotetaan raaka-aineita ja viedään, niin kuin tälläkin hetkellä tehdään, mutta olisi myös mahdollisuus luoda lisää työpaikkoja. Ja tätä kasvua mä olen seurannut nyt hieman yli 10